Tervetuloa muuallakin netissä sitten. Nyt päästään pikkusen tähän alkuun vähän ehkä voimallistikin pannu, että jos miettii sitä, niin meillä on nyt oikeastaan tullut tietyllä tavalla lakiin kirjatut eväät niin hoitoon liittyviä infektioiden ja moniresistenttien mikrobien leviämisen torjuntaan. Vaikka osaltansa kyse onkin siitä, että nyt kirjataan niitä käytäntöjä, joita ehkä on monissa paikoin jo ollut toiminnassa. Eli tavallaan saadaan tiettyä lainsuojaa niille velvoitteille. Valtakunnallinen seuranta vakiinnutetaan ja se tulee kanssa lain suojaan, joka on toinen merkittävä muutos. Ja kolmas on tämä rokotuksella estettävien tautien leviämisen ehkäiseminen terveydenhuollossa. Nämä on niin kuin tämmöisiä isoja substanssiasioita, mitä mä nostaisin esille tässä uudessa tartuntatautilaissa. Oikeastaan nämä tuli aika hyvin tuossa Annilla jo, että ne lakikohdatkin esille. Sitten seuraava uusi tekijä, mun mielestä jos katsoo sairaanhoitopiirin näkökulmasta, mä hyppään nyt ihan puhtaasti sairaanhoitopiiriin tässä jatkossa, niin on se, että sairaanhoitopiiri mainitaan nyt laissa ja on selvästi yksi toimija muiden mukana. Tähän asti kuitenkin se on ollut enemmän kunta- ja valtiotason toimijat aikaisemmassa laissa. Ja se, mikä täällä sitten oikeastaan, mistä mä tuun puhumaan kanssa, niin on hirveän paljon käytäntöjä, joista meidän pitäisi sopia yhdessä. Se, että me sovitaan niistä yhdessä, niin on tuhannen taalan paikka, jos me tehdään asioita samalla tavalla. Eikä niin, että me lähdetään ja tehdään niitä 20 maakunnan tai miten monta tulee, tai sairaanhoitopiiriä kaikkea eri tavalla, joka aiheuttaa sekaannusta siitä, mikä on tärkeää, ja myös siitä, että millä tavalla niitä asioita verrataan yhdessä. Eli tällä hetkellä meillä on vuosi, tai nyt nämä hetket, missä meidän pitäisi hirvittävästi sopia yhdessä, miten tehdään, luoda yhteisiä käytäntöjä ja pelisääntöjä. Ja tätä on tänä aamunakin yritetty osaltaan pikkusen näiden kanssa lähteä pohjustamaan. Jos me katsotaan sairaanhoitopiiriin, niin sairaanhoitopiirin uutta roolia on vanhastaankin tietysti sairaanhoitopiirit on ensisijaisesti keskittynyt potilaiden hoitoon ja se tulee, mä oon pannut tänään nämä pykälät, jos joku haluaa katsoa, niin eteen. Ja tämä on tietysti sairaanhoitopiirin rooli yhä edelleenkin ensisijaisesti. Toinen rooli, mikä täältä tulee, niin on tämä häiriötilanteisiin varautuminen. Tässäkin velvoitetta on jo ollut yhdessä aluehallintoviraston kanssa ja meidän pitäisi varautua poikkeuksellisiin epidemioihin potilaiden hoidon, mutta myös sen torjunnan osalta. Ja tässä on velvoite annettu siellä samassa 8. pykälässä sairaanhoitopiirille. Ja ainakin jos katsoo omaa sairaanhoitopiiriä, niin tuntuu, että meidän valmiusporukassa, vaikka siitä on puhunut, niin tämä on aina väliin unohtunut tälläkin hetkellä. Sitten samasta pykälässä katsoo sairaanhoitopiirin rooli, niin sieltä tulee se, kuinka sairaanhoitopiiri on torjuntatyön alueellinen asiantuntija. Sen kuuluu ohjata ja tukea kuntia, joka on se perustason toimija edelleenkin, mutta myös terveydenhuollon toimintayksiköitä ja sosiaalihuollon toimintayksiköitä. Eli tämä velvoite ohjata ja tukea laajenee, aivan niin kuin Anni sanoi. Ja sitten sairaanhoitopiirille tulee myös näihin epidemioihin rooli, ohjaa epidemioiden selvitystä ja tartunnan jäljitystä yhteistyössä kunnan kanssa. Sairaanhoitopiirille tulee myös se, mitä me ehkä nytkin on pyydetty, mutta me saadaan lakiin pidetty oikeus saada näitä tietoja näiden rekisterien pitämistä varten, ja samalla meidän tietysti pitää sitä rekisteriä. Ja uutta on myös se, että sairaanhoitopiirissä on nimettävä tartuntataudeista vastaava lääkäri 8. pykälän mukaan. Ja ainakin mä oon meillä HUSissa katsonut, että siitä tehdään ihan selkeä päätös. Että jos sitä ei ole tehty, niin katsokaa, että teillä tehdään siitä virallinen päätös, joka löytyy jostakin jonkun, mikä instanssi kussakin sairaanhoitopiirissä sen tekee. Ja uutta on se, että tällä lääkärillä on samat oikeudet yleisvaarallisen tartuntatautiin sairastuneen tai altistuneen eristämiseen, joka on itse asiassa aika pitkä, että meillä on hirveän isot valtuudet, poikkeusvaltuudet, joita pitää käyttää harkiten, varoen ja niin, että se täyttää myös yksilön suojamista Anni tuosta pisti. Muuten sanotaan laissa, että tartuntataudista vastaava lääkäri vastaa säädetyistä velvoitteista, ja ei oteta kantaa tartuntatautien hoitoon tai sen organisoimiseen. Meillä HUSissa tämä nimeäminen on tehty niin, että se on minä ja sitten varamies on semmoinen niin, että se ei ole suoraan se, joka niitä päätöksiä ehkä itse tekee tai toimii, jotta siinä tulee tämä yksi yli yhden menettely, mutta pienemmissä sairaanhoitopiireissä tämä ei toteudu, jolloin tavallaan ollaan niin kuin tämän hallinnollisten asioiden kannalta hiukan hankalammassa tilanteessa.
No Anni oikeastaan näytti tämän 17 pykälän, että mä en mene tähän pidempään, tämä on sitä samaa tekstiä, minkä Anni näytti, mutta täällä on nimenomaan tämä hoitoon liittyvien infektioiden torjunta, jossa tulee kaikki terveydenhuollon, kaikki sosiaalihuollon ympärivuorokautista hoitoa antavien yksiköiden toiminta mukaan. Tämän pitäisi olla osana kaikkea sitä infektioiden torjuntaa, katsotaan perustelutekstejä, minkä takia tähän on menty. Mikrobilääkkeiden asianmukaisesta käytöstä on varmistuttava. Perusteluissa puhutaan tästä samasta, mitä Anni, että resistenssitrendit pitäisi tuntea näiden laitosten sisällä. Sitä dataa pitäisi jollakin tavalla heille tuottaa. Ongelma tietysti tulee se, että saattaa olla, että mikrobiologista dataa tehdään eri laboratorioissa. Et meillä ei välttämättä ole aina accessia siihen esimerkiksi sairaanhoitopiiritasolta katsottuna. Niiden pitäisi seurata infektioita, mikrobilääkeresistenssiä ja näiden erittäin vastustuskykyisten mikrobien esiintymistä. Kaikki tämä toteutuu jossakin määrin hyvin, ainakin johonkin pisteeseen sairaaloissa, mutta miten nämä muut ympärivuorokautista hoitoa antavat laitokset, miten se saadaan siellä toteutumaan, siihen väliin tipahtaa vielä terveyskeskussairaalat. Jos me katsotaan pykäliä 36 ja 37, niin siellä tulee nämä rekisteriasiat, että THL on valtakunnallinen rekisteri, sairaanhoitopiirissä alueellinen rekisteri ja sairaanhoitopiirillä erittäin vastustuskykyisten mikrobien kantajien rekisterit. Ja sitten pykälästä 39 tulee nämä tapauskohtaiset rekisterit, eli kun jotain epidemiatapausta selvitellään, niin sinne voidaan pistää miksi altistuneita, mikä on käytäntö ollut ainakin meillä HUS-piirissä, mutta selkeä viesti siitä, että nämä pitää sitten hävittää, kun sitä tietoa ei enää tarvita. No jos me mietitään näitä, mä oon nyt ristinyt tämän niin ongelmiksi ja mahdollisuudeksi, yritän pikkusen näitä ruotia, niin nämä rekisteritiedot meillä on olemassa. Siro on merkittävä toimija jo tällä hetkellä, ja mun mielestä tämä laki korostaa Siron roolia. Voi sanoa, että näihin valtakunnallisiin rekistereihin tulee nyt osallistumisvelvoite tietyllä tavalla. Näin mä ainakin tätä tulkitsen, mä pidän sitä hyvänä asiana. Tämä mahdollistaa meillä hoidon laatuvertailun, mikä tulee varmasti entistä tärkeämmäksi jatkossa. Ja tällä hetkellä jo tiedetään, että sairaanhoitopiirien johtajat, niin kuin tässä ruokapöytäkeskusteltiin, niin odottavat näitä ja ovat itse asiassa hyvin myötämielisiä, että tämmöistä dataa tulee ulos. Ja tähän liittyen on yliopistosairaaloista pohdittu infektiolääkärin kanssa, että mitä julkistettaisiin tässä. Tässä on nyt ne esimerkit, mitä täällä oli. Mä tiedän, että keskussairaaloissa on samaa koeponnistettu ja päästy ehkä pidemmällekin kuin me jo, että näitä asioita on tulossa ulos. Eli yritetty miettiä niitä, mitä me tällä hetkellä kerätään suurin piirtein samalla tavalla, joita voidaan julkistaa. Aika moni asia itse asiassa tulee Siron kautta, jos katsoo sitä. Mutta se, mikä tässä on nyt sitten niitä mahdollisuuksia, ehkä ongelmiakin on se, että meidän pitäisi pyrkiä siihen, että meillä olisi yhtenäisiä sitä meidän toimintaa kuvaavia ja myös semmoisia kriteereitä, jotka me koetaan reiluiksi, joita sitten näytetään ulospäin ja kehittää näiden kohdalta sitä ylös. Ja meillä on myös mahdollisuus tätä kautta, kun me näitä tietoja tuodaan, niin mun mielestä nostaa tämä infektion torjunta sen sairaalan agendalla ylöspäin. Eli rintarottingilla pitäisi mennä sinne sairaalaan johtoon puhua, että laki antaa velvoitteet, mutta jotta niitä voidaan täyttää, niin meidän pitäisi tehdä niitä suurin piirtein samojen kriteereiden pohjalta. Jos me lähdetään vetämään omia linjoja, niin sen jälkeen nämä vaan hämmentyy, nämä sairaaloiden johtajat. Tätä on kokeiltu, ainakin yliopistosairaaloiden johtajat ovat sitten keksineet itse, jos me ei päästä yhteisymmärrykseen. Ongelmia ja mahdollisuuksia on sitten nämä muut hoitolaitokset. Meillä on TK-sairaaloita, jotka on hyvin erityyppisiä tasoltansa. Me tiedetään, että siellä on hyvin vaativiakin potilaita, nopeasti erikoissairaanhoidosta siirrettyjä. Toisaalta on sitten semmoisia, joissa hoidetaan enemmän tämmöistä pitkäaikaisempaa hoitoa. Sitten on kaikki nämä muut ympärivuorokautiset laitokset, jotka saattaa olla itse asiassa sosiaalipuolen ylläpitämiä. Ja näiden toiminta ja infektioiden seuraaminen siellä on varmaan hankala ja vaihtelevaa. Ja niin kuin Annikin oli onneksi Annin kanssa puhuttu tästä muidenkin kanssa, niin jatkuva seuranta ei, ne jotka näiden kanssa yhteistyössä on sanoneet, että ei tule onnistumaan. Eli joudutaan menemään jonkinnäköiseen prevalenssiin. Me on HUSissa ainakin tämän pohdittu ja yliopistosairaalan infektiolääkäreiden kesken, niin todettu, että toinen tämän prevalenssi, jolla tiedettäisiin vähän mitä siellä tapahtuu, ja sen prevalenssin avulla koulutettaisiin näihin infektioiden seurantaan ja torjuntaan, käytetään sitä välineenä.
Niin tämän lisäksi olisi hyvä, että tiedettäisiin epidemioista, mitä siellä on jonkun verran. Niitä tulee käydäkin meidän piirissä influenssasta ja norosta. Ja sitten koko terveydenhuollon toimintaa varten se, että täällä olisi tietoisuus resistentin mikrobin kantajista ja kyettäisiin ilmoittamaan, kun tämmöisestä yksiköstä lähtee potilas erikoissairaanhoitoon. Uuden potilaan saapumista tiedetään, missä nämä kantajat ovat. Ja ehkä myös kantajan kuollessa, jolloin voidaan miettiä, että pitäisikö se laitos silloin seuloa ja tietää, että onko siellä vielä kantajia vai ei. Mutta se, että miten näitä voidaan eristää, niin me tiedetään, että siinä on omat ongelmansa. Tässäkin meidän pitäisi näitä, mä taas sitä yhtenäisyyttä peräänkuulutan, miettiä yhtenäisiä kriteereitä, mitä seurataan, miten seurataan, jotta me osataan oikein näitä laitoksia ohjeistaa, mutta jos meillä on yhtenäiset seurantamallit, niin me pystytään saamaan ehkä myös jopa maanlaajuista seurantaa, jolle me tiedetään, missä täällä maassa mennään, ja ehkäpä joku pystyy tekemään siitä jotain tutkimustakin. Mutta se, mitä tämä tulee merkitsemään sairaanhoitopiirille, on se, että me alkaa hurja koulutusrumba. Kunhan tiedetään, mitä pannaan. Meidän täytyy ensin tunnistaa nämä yksiköt. Se ei ole ihan hirveän helppoa ainakaan isommissa kuvioissa täällä pääkaupunkiseudulla. Ne vaihtuu, on paljon privaattipuolta. Espoon johtajalääkäri kertoo, että heillä on 300 omaa paikkaa, 1500 ostopaikkaa siellä sun täällä. Tässä varmaan tarvitaan avia ja muiden kanssa apua. Mutta ehkä tähän koulutusrumpaankin pitäisi mennä siinä vaiheessa, kun meillä on yhteinen kuva, mitä tehdään ja miten tehdään. Sitten ehkä muutama sana tästä työntekijä- ja opiskelijan rokotussuojasta, joka on myös tämmöinen ongelmakenttä. Tämän kanssa on painiskeltu meillä HUSissakin jo aika pitkään. Ja täällähän lakitekstissä sanotaan, että saisi käyttää semmoista henkilöä, tai ei pitäisi käyttää, jolla rokotussuoja on puutteellinen. Mutta lakitekstissä on tämä, nyt mä oon tuohon tummennettuna, että saa käyttää vain erityisestä syystä henkilöä, jolla on puutteellinen rokotussuoja. No, erikoissairaanhoito on aika lailla syvälle jo erikoistunutta, eli teho-osaston hoitaja tai hemanosaston hoitajan tilalle ei voida ottaa mitä vaan hoitajaa. Tämä pikkusen vesittää tätä pykälää käytännössä, mutta antaa kuitenkin meille mun mielestä mahdollisuuden siihen, että me voidaan puhua myös siellä yksiköissä, että nyt teillä on velvollisuus ottaa ja näin käy. Vaikka tämmöinen tietty vesitys tässä mukana on. Ja tämä tuo sen työnantajalle. Työnantajalla on tähän velvollisuus, mutta sitten mitä tämä viimeinen pykälä tai tarkoittaa, että työnantajalla on oikeus käsitellä työnantajan tai työharjoittelussa olevan opiskelijan tietoja, niin on pikkusen auki, kun ollaan terveystietojen ympärillä, että mitä tämä sitten käytännössä ihan aina tarkoittaa. Eli tämä tuo sen lainsuojan siihen, mitä me nyt on pyritty, että mentäisiin. Tämä korostaa rokotusten merkitystä, nämä on näitä positiivisia puolia täällä. Pitkällä juoksulla ainakin meillä ylihoitaja sanoi jo, että hän haastattelee kaikki, jotka on virkoja hakemassa, että miten he suhtautuvat rokotuksiin, ja jos on rokotuskielteinen, niin tipahtaa listalta pois. Eli tämä pitäisi mun mielestä katsoa, niin kuin pikkuhiljaa lähdetään kasvattamaan oikeaa asenteella olevia ihmisiä tänne terveydenhuoltoon. Se, mikä on ainakin HUSissa ollut hankala, ja varmaan edelleenkin, niin on tämä työnjako työterveyshuollon ja yksikön esimiesten välillä. Et meillä moni ihminen saa viran siinä vaiheessa, kun se on ollut töissä 5 tai 10 vuotta, ja siinä vaiheessa ensimmäinen kontakti työterveyshuoltoon syntyy. Sitä ennen sitä kontaktia ei ole ollut. Et nyt täytyisi katsoa, miten saadaan se syntymään jo aikaisemmin, tai miten näistä asioista varmistutaan. Mutta ehkäpä tuo laki antaa siihen, että esimies voi kysellä, että onko rokotustie, ei, jos se keskustelu ei toimi, niin sitten ohjataan työterveyshuoltoon. Mä en enää, ja tämä nyt ehkä esimerkkinä vaan, mikä meidän HUSin ohjeistot on ollut, että meillä on oikeastaan tämä ohjeisto ollut voimassa, kaikki nämä taudit aika yksiselitteisesti. Ohjeet on olemassa, mutta miten ne toteutuu käytännössä kaikkien siellä osastoilla pörräävien osalta ja opiskelijoilta, niin se onkin sitten toinen asia. Ja se on hirveän paljon hankalampi koordinoida, ja tätä joudutaan vielä jatkaa jatkossakin. Tässä oli mulle, mä päästän Pekan sitten jatkamaan.